Moikka! Tänään olisi makutestissä norjalainen champis. Voiko tämä itse asiassa ruotsalainen? Tämä on muuten ruotsalainen eikä norjalainen. Ei mitään käryy, mitä tää on. Etiketistä voisi päätellä, että jotain pommak-tyyppistä. Olisiko ruotsalaiset kopioinut pommakin vai onko suomalaiset kopioinut champiksen? Nythän se selviää. Värihän on tuolla pommakmainen. Tuoksu on aika mieto. Ehkä hivenen pommakmainen. On tää vähän pommakkiin kääntyvä, mutta aika kuiva. Ei, pommakki on mun mielestä paljon makeampi. Haluatko sinä maistaa tätä? Maistatko samasta lasista vai otatko omaa? Samasta menee. Mikä on MP? No hyvähän se on. Aika pommakmainen. Onko? Mä sanoisin jopa, että vähän makeampi. Okei. Meidän pommakki. En mä sit tiedä. Makuja on monia, mutta ihan juotava. En... Siinä rinnalla se. Niin melkein pitäisi olla. Tää on ihan raikas ja ei nyt mikään makujen ilotulitus, mutta Hyvä se. ei nyt aina tarvi olla.